Täältähän löytyy teletta. Kammaa nostaa. Perkele, ohi. Siellä oli killie vittu. Mä? Niin, mä näin sen killieäijän tästä. Heilu niin paljon, että mä voin ampua. Jes, sain toisen niistä killiäjistä. Tästähän tulee jännä. Karkkuun stash done. Mystypiikin kohdalla. Mä tapoin toisenkin kaveri. Mulla on vähän jännä paikat täällä. Tää ei vittu kuole millä. Ei kuo. Kuolihan se vittu, että mä ammuin sitä paljon. Joo. Ihan läppä. Mystypiikki, onko teillä lampu? L85 AVS, no niin kiitoksia.